loppunäyttelyt vedetään tukki pois. Nyt se on sellainen tuolla kynnyllä. Ennen aina nukkui jossakin pihalla. Se voi välillä kun päästi pihalle, se sinne vaan kävi nukkumaan. Nyt se on sellainen Puhku ja puhku, jos mut kumoaa. Mä olen outo, että näkee sen silmäksi ja vaikka siellä pampula olikin. Puhkuuko se puhkuuko se kumoaa? Kyllä se huomaa, että se itsekin on ihan sellainen niinku... Sä et ihan ymmärrä sen leikkiä. Heiluttelekseni? Joo, koko ajan. Joo, se tuntuu varmaan olkoon kevyesti. Kesken talvea. Kesken talvea. Kyllä. No niin, ihana. Tämä on pesumatta. Siinä puolella.